Tänään tuli taas postin mukana tämmönen erittäin epäilyttävä jutska, jota mä tökin tällä, koska voin. Ja toisella puolella on vaan mun osoitteeni, joten eiköhän mennä asiaan ja avata se. En muista yhtään mihin jäin, koska tuli kaiken maailman juttuja. Ja piti niitä hieman selvitellä. Mutta siellä oli tämmöinen. Mikä se on? Koska mun kaveri on outo. Tante on samaa mieltä. Tosiaan tämmönen naamari. Mikä on tämmöstä? Mitä tää nyt on? Mä en muista mitä tää materiaali on. Ja tää kaikki juontaa juurensa siihen, kun Krista-täti kertoo nyt tän tarinan. Vovissa saa kettu ratsun. Mun kaveri halusi sen ennen, mutta mäpä sainkin sen ennen mun kaveriani. Ja nyt se on erittäin erittäin surullinen. Ja koska se ei voi lähettää mulle oikeata kettua, kuollutta, niin se lähetti mulle kettunaamarin, koska se on outo.